Juhannuksen jälkeinen maanantai ja heti oli tuo väärä otsikko tuossa kärjessä. Tämä on tämmöinen erikoismaanantai. Aamulla kerkesin laittaa aiheen jo liveksi, että mistä pidetään settiä. Sitten selvisi, että tämä Excel Workbookien selainkäyttö PowerPayissä niin onkin viime yönä alkanut toimimaan, niin ei, en malttanut odotuttaa viikkoa ja pitää sitä ensi viikolla, niin pidetään tämmöinen tuplajakso. Mistä tässä on kyse tässä PowerPay Excel-käytössä, niin Microsoft julkaisi kuukausi sitten, silloin kun tuli toukokuun PowerPay-ominaisuudet, eli mitä uutta toukokuussa tulisi PowerPayhin, niin täällä viimeisenä toimintona oli, että share and collaborate in Excel for the web connected to Power BI. Ja kun tämän luki, niin ajatus oli, että saadaan ominaisuus, jossa Excel-työkirjat, jotka on Power BI-komin käytettävissä, niin niitä voisi käyttää ja tavallaan työskennellä niiden parissa tai niille tehdyiden raporttien parissa. Ja ne voisi vielä hakea ulkoisista datalähteistä tietoja. Tämä ei sitten ainakaan Euroopassa alkanut toimia heti. Syy selvisi, että se vaatii Office 365 muutoksia ja ne tuli sille pikkuhiljaa eri maantieteellisille alueille. Ja nyt ne on tullut myös Pohjois-Euroopan datakeskukseen, jolloin nyt sen pitäisi olla niin kuin suomalaisten yritysten käytettävissä myöskin. Miten se toimii? Niin ensiksi tarvitset uudehkon Excelin. Nyt aamulla yhden asiakkaan kanssa katsottiin, niin hänellä oli pikkusen vanhempi kuin mulla, niin, ja se toimi kuitenkin, niin sen ei tarvitse olla ihan tämä versio, mutta aika lähelle toi niin kuin viimeisten kuukausien aikana julkaistu Excel. Silloin siinä tulee tarpeeksi uudet ajurit, eli jos ei se sulla toimi, niin sitten tänne Excel-sivulle ja updatea ja sitten se jossain vaiheessa alkaa toimimaan. Ja mistä on siis kyse? Niin jos on tehnyt oikean näköisen Excelin ja oikein lähettänyt sen tuonne niin PowerPay.comiin, niin nyt se löytyy se Exceli täältä työtilasta. Ja täältä otetaan, mä tein tuonne noin. Työtilasta, ja sitten kun sen avaa, niin sen sijaan, että se latautuisi omalle koneelle tai jotain muuta, niin se kysyy, että haluatko enabloida ulkoiset yhteydet, haluan enabloida ulkoiset yhteydet, ja Excelin pitäisi aueta. Excelissä voi olla visualisointeja ja kaikki interaktiivisuus, joka sinne on tehty, niin toimii. Jopa niin pitkälle, että jos sulla on siinä mallissa mittareita niin, ja sä oot tehnyt tämmöisen pivottitaulun, niin tänne voi ottaa uusia mittareita mukaan. Tai jos haluaa vaikka pivottitaulua katsoa jotenkin eri lailla, niin raahata tästä field-listasta niin uusia arvoja. Ja sekä kuvaajat että pivottitaulut niin mukautuu tai muuttuu näiden suhteessa. Näitä ei voi siirrellä. Ainakaan minä en onnistunut, vaikka kuinka tuo kursori tuossa menee. Niin tavallaan siinä suunnittelussa kannattaa ottaa huomioon se, että jos käyttäjille opettaa, että hei, sä voit itse vaihtaa objekteja täällä. Olisiko näitä jopa slicereiksi? Ei saa slicereiksi. Niin voi käydä tälleen, että ne menee tavallaan päällekkäin ja limittäin, niin ehkä ei ole se kaikkein optimaalisin käyttö, mutta ollaan menty niin pitkälle, että se autentikaatio siellä Excelissä saadaan välitettyä sinne lähde datasettiin asti. Missä se datasetti voi olla? Niin se datasetin tulee olla premium-työtilassa, eli tämä on premium-ominaisuus, premium-työtilassa vaikka tuossa, niin sitten sitä vasten voi tehdä Excelin. Se voi olla Direct Queryssä, eli nyt mulla on täällä
niin, mä oon pari datasettia tehnyt ja sitten mä oon tehnyt pari Exceliä. Äsken katsottiin toista Exceliä, nämä on ihan samannäköisiä, mutta toinen on Direct-kuoryssä, eli tämä datasetti, joka tässä ylhäällä on, niin sillä on Direct-kuoryyhteys SQL-tietokantaa, ja mulla on täällä profileri käynnissä, niin jos mä tuon tyhjennän tuosta ja käynnistän tämän overpayin, meidän pitäisi kohta alkaa näkeä täällä kyselyitä, eli Direct-query-mallitkin käyvät, ja sitten jos mä täällä vaihdan sliceria, niin viesti menee, ja autentikaatio tulee ihan oikein loppuun asti, eli tavallaan kaikki Kerberokset ja muut toimii ihan niin kuin aina ennenkin. Eli ainut vaatimus on se, että sen datasetin, mihin se Excel otetaan kiinni, niin sen on oltava Power BI-komissa. Ja sitten jos se datasetti käyttää Direct-queryä tai komposittimallia tai mitä vaan, niin kaikki se on mahdollista. Eli vaan se niin kuin ensimmäinen linkki Excel osaa yhdistää Power BI-komissa oleviin datasetteihin. No miten sä otat tämän käyttöön, niin ensiksi pitää jotenkin saada Exceliin ladattua se datasetti, ja sen saisi periaatteessa täältä, kun ottaa avaude Excelin, get data from Power BI, niin tähän listaa sulle niitä datasetteja, joita sulla on. Nyt jostain kiusallisesta syystä ei näy nuo mun kaksi Power, niin kuin datasettia, jotka mä oon tehnyt tänä aamuna, niin ne ei mulla tässä listassa näy, niin mä teen sen sillä tavalla, että otan täältä sen työtilan auki, ja sitten mä etsin sen datasetin, mihin mä haluan ottaa yhteyden, ja nyt tosiaan ei mitään merkitystä, että onko se siinä import-moodissa, niin kuin tämä alempi datasetti, vai onko se siinä direct-query-moodissa, niin kuin tämä ylempi datasetti, mutta mä otan täältä Analyze in Excel, mä saan sieltä sen failin, avaan sen, näin, niin avaan sen, niin se tekee hetken töitä, ja silloin kun sulla on uusi Exceli, aha, ei voi avata protected moodissa, tekee hetken töitä, piti sanoa, taas yritetään uudelleen. Pua. Sitten se kaatuu. Nyt tuli tuo Enable Editing. Yes. Ja Enable Content. Noin. Tämä antaa pari noita ilmoituksia, että haluatko varmasti sallia yhteydet. Nyt haluttiin, niin silloin se sai yhteyden sinne malliin. Ja tämähän on toiminut aina, eli tämä Analyze in Excel, niin nyt se, että se mulla kaatuu, niin mulla on varmaan joku preview-versio Excelistä nyt käytössä ja johtu siitä, mutta tämä on siis vanha ominaisuus, eli Analyze in Excel on ollut meillä jo jonkun aikaa. Sitten me tehdään se haluttu, niin Excel, otetaan täältä joku niin kolori tuolta sliceriksi. Näin. Ja insertoidaan, tehdään tästä vielä kuvaajakin tähän, niin näin. Meillä on suurin piirtein saman näköinen kuin meillä oli hetki sitten. Ja nyt tämähän toimii. Tämä on toiminut jo niin kuin kuukausia tai puoli vuotta, että niin jos me Excelillä otetaan yhteys Power BI-datasettiin, niin se on ihan vanhaa tekniikkaa. Mutta nyt niin me voidaan täältä tallentaa tämä, ja me tallennetaan tämä OneDrivein ja Business OneDrivein ja tai SharePointiin, se on toinen vaihtoehto. Mä otan täältä Kumio Community Power BI raportit, koska tätä mä oon käyttänyt, ja laitetaan tähän nyt kahvihetki demo, tämän on vielä kakko, niin se on sattu ykkönen olemaan. Näin, eli pitää saada se jonnekin, jossa Office 365
pystyy selaimessa sen näyttämään. Eli minun tapauksessa mä laitoin sen OneDrivein. Se voi olla Teamsissa, koska nehän on SharePoint-sivuja. Se voi olla SharePoint Onlineissa, Teamsaitilla tai julkisella. Kunhan se saadaan semmoiseen paikkaan, että Office 365 pystyy selaimella sen näyttämään. Ja nyt niin kuin demon kannalta OneDrive on helpoin paikka. No sitten sen jälkeen mennään niin PowerPay.comiin. Mennään sinne työtilaan, minne halutaan tämä raportti lisätä. Ja otetaan tuolta New Upload File, ja sen jälkeen konnektoidutaan siihen Exceliin. Ja nyt tavallaan tässä oli ne vaihtoehdot, että joko se otetaan sitä OneDrivesta, tai sitten otetaan SharePointista, ja sitten laitetaan se SharePointin URL, ja jos se on Teamsissa, niin se on silti SharePointissa, niin sillä on URL, ja jne. Mutta nyt se oli mulla täällä OneDrivessa, ja täältä löytyy se Kumio-kansio, Community-kansio, ja PowerPay Reports, ja täältä pitäisi nyt löytyä se kahvihetki demo. Niin. Mä palkkaan sen, connect, ja sitten sen jälkeen, halutaanko tuoda data, ei haluta, halutaanko tuoda tämä raportti käytettäväksi, halutaan, eli otetaan toi oikeanpuolimmainen, ja silloin se tulee tavallaan oikein, ja kaikki se plumbing siellä alla menee kohdilleen, ja nyt täällä pitäisi olla kahvihetki demo, ja kun mä tämän avaan, niin nyt meillä on semmoinen Exceli, joka on kiinni PowerPay datasetissä, ja autentikaatio ja kaikki muu jekkaseen niin kuin pitää, eli tässä on nyt se sliceri on tuolla noin, se oli se kolori, joka sinne tuli sliceriksi, niin sekin toimii. Saisinko silleen, että näkyisi, että ne luvut vaihtuu, mutta näin. Niin. Nyt tavallaan kaikki sellaiset Excel-raportit tai käyttötapaukset, mulla ne tilinpäätös, niin ne tulos, tase, muut raportit, mitä on asiakkailla ollut, jota on niin kuin tosi hankala ollut tehdä PowerPay-raporttina, jotka on tehty RS-raportteina aika usein. Niin nyt sitten pakkaan se yksi uusi lisätyökalu, että jos Excel on se käyttötapaus, jolla haluaa raportin tehdä, niin nyt se onnistuu. Näitä ei vielä voi, täältä niin kuin, täällä ei ole eksporttia tai jotain muuta, niin tavallaan tämä ei, tästä pääsee sinne Office 365, jossa sitä ajetaan oikeasti, jos haluaa niin kuin, niin sitten muokata tätä tai tehdä niin kuin, tavallaan advanced-ominaisuuksia, että tämä on enemmän tämmöiseen näyttö- ja käyttötarkoitukseen. Nämä kaikki muutokset, mitä tähän tekee, niin tosiaan tällä puolella näitä ei voi tallentaa, vaan vaikka mä olisin ottanut tänne vaikka tämän Taxes mukaan, nyt se tuli tuonne, mitä mä saan tuosta pois tuonne listalle, niin jos tänne tulee myöhemmin reloadilla, niin tämä lähtee alusta, eli personal bookmarket tai muut vastaavat, niin ei toimi, mutta jos on hyvin tehty raportti, Excel-raportti, niin nyt me saadaan se näkyviin myös PowerPay-komissa. Hyvä. Ja Direct Query ja Import, molemmat toimivat. Yes.